No, no niin. Tässä on Multiainen täällä taas, joten sori, edellinen video meni vähän mönkään. Tarkoitan siis tämä video siis, mutta äiti tuli mammattelemaan tietenkin, mutta joo. Aloitetaan nyt vaan tällä, nyt vaan kuetaan videolla siis. Video, toinen kerta toinen sanoo siis. Joten aloitetaan siis tällä siis. Eisessä videossa tietenkin tein sen Yu-Gi-Oh! -videon. Mutta en tiedä mitä te olette mieltä siitä. Mä tykkään ainoastaan sitä Yu-Gi-Oh! -videosta. Mä voisin tehdä siitä ilman muuta videon myöskin, jos te haluatte. Mutta nyt aloitetaan siis tällä Yu-Gi-Oh! Ei kuin tällä Guetaa-videolla. Joten aloitetaan siis sillä. Joten aloitetaan. Eka kysymys on tämä Paapelin tyypin kysymys. Miksi lopetit? Sinähän teit hyvää työtä. No vastaus on se, että minä lopetin S-Marketissa työt, koska se on vain työharjoittelua 3 viikon aikana. Joten ei voi sille mitään nyt enää. Se on vaan nyt vaan, tämä oli vain pelkkä, täällä on 3 viikon asioita tämä. Mutta en pysty jatkamaan, koska se on vaan kouluasiallista. Mutta se on jo hoidettu jo. Mutta silti. En mä voi jatkaa koko ajan S-Marketilla, mun pitää jatkaa eteenpäin. Jos te kuulette musiikkia, niin älkää väittäkö siitä, okei? Okay? Oottakaa pikku hetki. No niin. Eli siis täällä on siis muitakin kysymyksiä siis tiedossa. Käydäänpäs katsomassa mitä täällä on. Eli tää on joku mikseri. Keisari. No, onko muka keisari, jos teen sushi-hommia? No, en vaikuta siltä yhtään keisarilta. Onko mä joku ihme sushi-keisari vai? Sitten on toinen, joka on Tungaien PV2SY. Eli lisää näitä. No, valitettavasti on sanomaton, että ehkä mä taidan tehdä toisenkin sushi-videon ehkä, mutta en tiedä milloin. Riippuu tuleeko mulle intohimoa. Mä vaan toivon, että te voisitte kannustaa mua niin paljon, että mä voin tehdä niitä. Te voitte, se auttaisi minua enimmäkseen. Ja sitten sama kysymys tää. Sama sanonta täältä Friendixiltä. Teepä vaikka yksi sushi-video siis. No, mä mietin asiaa vielä, okei? Okay? Tää ei ole vielä tarkalleen, mitä mä voisin seuraavaksi tehdä sushi-videoita. Tarkoitan siis tehdä sushia. Ehdottaisin sulle Running Back Shown tyyppistä uutisshow-lähetystä. No, en tiedä niistä mitään Running Backista tai sen showstaan, mutta myöskin lähetykset voisin ehkä harkita. Ehdottaisin tämä ehdottaa tämä Otso Scars. Mutta silti. Seuraava on sitten... Ups. No niin. Joo, jätkä on ihan hullu laulaa. No joo. Mutta joku tää ehdotti tämä joku tyyppi tai joku seuraajani pyysi tätä videota K-pop Kastike Rock Trackia. Mutta ei se mitään, se on jo torpattu jo. Tai en tiedä se enempää mitään, mutta tää video on nyt torpattu.
Seuraavaksi on mitä? No, tää on aivan tällainen yle. Mä tein tällaisen Pekka Rautalammin laulun. Mutta tajuat ihan silti, jos te katsotte sitä, niin se on tällaista rauhoittavaa ja tunteellista musaa. Tämä, joka kommentoi tämä 3 lohin 2 kats. Seuraavaksi on tästä FNAF Security Breach Suomi osa 1 taka-ajo ja pako. Eli siis täällä on sellainen kuin Braveljonnet, joka kirjoitti, että sun siskos on niin rohkea, mutta miksi sä et pelaa? No koska mulla ei ollut silloin aivan rohkeutta silloin pelata. Mutta nyt niillä saattaa olla niin paljon rohkeutta nyt pelata. Milloin me Euroviisuihin? Pupla kommentoi. Niin se on vastaus on siis, että mä en petkään, ettei koskaan. Mä en uskalla olla yleisö edessä. Paitsi täällä lähetyksissä tai livessä tai vaikka täällä videoissa voin vastata kutsuun. Mutta en tiedä sen enempää mitään. Kiitos, tämä auttaa hahmottamaan matikkaa vähän laajemmin. No ole hyvä vaan, My Master 1402. Ja sitten on tämä viimeinen kysymys on aito spendaaja. Miksi? Niin, onko sun äiti nyt miettinyt loppuun saakka tulla ulos? Voiks kysyä, olisi kiva tehdä videoita. No, aito spendaaja, en mä voi, kun sä tajut kyllä itse, mitä sä oot aiheuttanut mun elämässäni, joten en mä voi enää olla sun kanssa eikä luottaakaan voi. Se on nyt valitettavasti näin. Joten oon pahoillani. Joten siinä oli kaikki nämä kommenttien vastaukset ja kysymykset, joten kuetaan videon tässä, joten viettäkää vielä kunnan Halloween-päivää siis. Joten se on heippa tiralla ja morjentes, hermos ja termos. Joten se on näin.